Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa maailman tunnetuimmasta oikeudenkäynnistä tehty elokuva Nuremberg. Elokuva on siis tarina Nurembergin oikeudenkäynnistä, jossa natsiupseerit laitettiin oikeuteen toisen maailmansodan päätyttyä. Itseä kiinnosti paitsi aiheen vuoksi, niin myös sen takia, että pääosissa nähdään Russell Crowe itsensä Hermann Göringin roolissa. Meikäläinen on aina ollut iso Russell Crowe-fani, vaikka herran viimevuotiset roolisuoritukset voi olla vähän mitä on, niin tämä vaikutti ainakin lupaavalta, joten tämä kiinnosti kyllä todella paljon. Mutta miten tämä leffa sitten toimi, tai miten Crowe ja muut näyttelijät suoriutui, tai miten tarina toimi, niin näihin lähdettiin hakemaan vastauksia arvostelusta. Mutta ennen arvostelua täytyy taas mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se tietenkin auttaa myös kanavaa. Jos muuten haluat auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkee muun muassa videoita ennakkoon, todennäköisesti tämänkin on nähty jo ennakkoon. Sen lisäksi jäsenet saavat nimensä johonkin päin video sekä aina jaksokuvauksiin ja sillä tavalla autatte myös kanavaa. Kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt arvostelun pariin. Eli elokuva kertoo siis Nurembergin oikeudenkäynnistä, jolloin natsien hävittyä toinen maailmansota, niin jäljelle jääneet ja vangitut natsiupseerit joutuivat sitten oikeuden eteen. Etunenässä juuri Hermann Göring, joka oli Hitlerin kakkosmies ja ovela kuin kettu ja ihan älyttömän viisas ja häikäilemätön. Ja elokuvassa hän on juuri se suurin natsi, jota koitetaan saada oikeuteen, korkea-arvoisin siis. Elokuva seuraa, miten Yhdysvallat, Ranska, Iso-Britannia, Venäjä, niin poispäin, yrittävät saada nuo saksalaiset upseerit oikeudenkäyntiin, jossa heidät sitten voitaisiin tuomita. Samalla me seurataan Douglas Kelly-nimistä psykiatria, joka lähetetään Nurembergiin tutkimaan näitä natsiupseereita ja selvittämään heidän ajatusmaailmaa. Ja tässä leffassa tämän Hermann Göringin ja sitten Douglas Kellyn välinen kanssakäyminen, se muistuttaa todella paljon Uhrilampaat elokuvassa nähtyä Hannibal Lecter ja Clarice Starlingin keskenäistä keskenäistä jutustelua ennen tätä oikeudenkäyntiä. Ja sitten taas just se semmoinen asetelma, että kun toinen näistä on niinku tämmöinen häikäilemätön sosiopaatti ja viisas kuin mikä, ja toinen sitten on psykiatri, joka yrittää tutkia, miksi tämä toinen teki tällaisia hirveyksiä. Eli elokuva on puolen välin asti tämän oikeudenkäynnin valmistelua ja sitten Kellyn opetellessa tuntemaan Göringiä. Ja sitten puolessa välistä tai vähän sen jälkeen alkaa tämä oikeudenkäynti. Tämä elokuva on lavastettu ja puvustettu todella mahtavasti ja se on todella kiinnostava aiheeltaan. Päällisin puolin ensin just se kahden miehen keskustelu ja sitten jonka jälkeen tulee se oikeudenkäynti, mikä on todella kiinnostava. Ja mitä roolisuorituksia. Siis Russell Crowe Hermann Göringinä on mahtava ja muistuttaa paljon just Hopkinsin Hannibal Lecteria kaikessa siinä oveluudessa ja viisaudessa. Ja tämä on ehdottomasti Russell Crowen parasta antia pitkään aikaan. Viime vuosina hän on tehnyt vähän keskinkertaisia leffoja, keskinkertaisia rooleja. Ja viime vuosina Crowe on tehnyt todella paljon sellaisia hiukan hölmöjä aksentteja. Hän näytteli kreikkalaista, italialaista, venäläistä, jne. Kaikissa ne aksentit on semmoisia tosi koomisia, veti oikein kunnolla niin kuin yli. Mutta nyt hän esittää saksalaista ja jälleen mukana on aksentti, mutta yllätys, tämä saksalaisaksentti on melko toimiva. Ja Crowe muutenkin vetää todella mahtavan roolisuorituksen. Rami Malek puolestaan näyttelee tätä psykiatria Douglas Kellyä ja hän on myös todella hyvä tässä roolissa. Pärjää hienosti Göringille oveluudessa, halussa tutkia tätä, oppia tästä lisää ja ne keskenäiset jutustelut on tosi mahtavia sekä sitten kun hän
keskustelee näiden muidenkin natsiupseerien kanssa, niin se on todella kiinnostavaa. Ja se aspekti esimerkiksi, että Kelly ei osaa saksaa, hänellä on tulkki mukana ja se on hyvin kiinnostavaa. Michael Shannon näyttelee Robert Jacksonia, joka toimii erilaisena syyttäjänä tässä oikeudenkäynnissä. Shannon ja Groven verbaalista kaksintaistelua on myös todella mukava seurata ja katsoa, kumpi pärjää paremmin tässä oikeudenkäynnissä. Sen lisäksi tämä Shannonin hahmo Robert Jackson joutuu semmoisen mahdottoman tehtävän, kun tällaista oikeudenkäyntiä ei ole ennen pidetty. Aina on tuomittu yhden maan oikeudessa, mutta nyt haluttiin tehdä tämmöinen kansainvälinen tuomioistuin, missä niinku useamman maan ihmiset on valitsemassa tai niinku syyttämässä näitä hirviöitä tässä, niin se oli tosi mielenkiintoinen, miten siihen valmistauduttiin. Leo Woodall näyttelee tällaista kersantti Howie Triestiä, joka toimii saksankielisenä tulkkina, sillä just esim. Tämä psykiatri Kelly ei osaa yhtään saksaa. Ja sitten tämä hahmolla on myös mielenkiintoinen menneisyys ja miten hän on sitten ajautunut tähän tapahtumaan mukaan, ja Woodall vetää tosi hyvän sivuroolin. Muissa roolissa nähdään muun muassa John Slattery, joka näyttelee tällaista upseeria Yhdysvaltain armeijassa, ainakin oletettavasti oli Yhdysvaltain armeijan, joka sitten on niin kuin eräänlainen vangitsija näille natseille ja pitää ne siellä vankina, johtaa sitä operaatiota. Sitten nähdään Richard E. Grant, joka on taas brittien syyttäjä tässä oikeudenkäynnissä. Vetää hyvän roolin, hänen pienempi rooli. Sitten nähdään muun muassa Wren Smithia sekä Colin Hanksia, eli Tom Hanksin poika on myös pikkuroolissa, on tämmöinen toinen psykiatri, joka on mukana sitten. Tämän elokuvan on ohjannut James Vanderbilt, jonka toinen ohjaus tämä on. Hänet tunnetaan paremmin käsikirjoittajana. Hän on käsikirjoittanut muun muassa elokuvat Zodiac, Amazing Spider-Man, White House Downy, Screamit 5-7, Adam Sandlerin murhamysteerileffat, Independence Day 2, jne. Eli tosi hyviä kässärei osa, esimerkiksi just niin kuin Zodiacia, Screameissä varsin toimivaa, mutta sitten on vähän sellaisia keskinkertaisia tai jopa huonoja noin murhamysteerileffat tai Independence Day 2 esimerkiksi. Mutta tällä kertaa hän onnistuu todella hyvin, eli Vanderbilt on myös itse käsikirjoittanut tämän. Se perustuu Jack L. Hine kirjaan The Nazi and the Psychiatrist vuodelta 2013, joka sitten taas perustuu tosi tapahtumiin. Ja mun mielestä Vanderbilt on tosi hyvän kässärin tehnyt ja ohjannutkin vielä varsin toimivasti tämän leffan. Ja ehdottomasti parasta antia on kiehtova ihmissuhde siitä, mikä muodostuu tämän Kellyn ja Göringin välillä. Kelly pitää Göringiä kiinnostavana tyyppinä. On mielenkiintoista seurata näiden kahden keskusteluita, kun tämä Kelly yrittää päästä selville, miten Göring on voinut toimia, miten toimikaan. Ja näiden keskustelut vaihtuu niin kuin tosi synkistä aiheista, välillä vitsin heittoon ja muihin elämän aspektien selvittelyyn. Ja Rami Malek ja Russell Crowe oikeasti todella loistaa rooleissaan. Tämän elokuvan kesto on se noin 2,5 tuntia, että vähän siinä ja siinä, että olisiko voinut pikkusen ehkä olla lyhyempi, mutta mä kyllä nautin tästä kaiken kaikkiaan tosi paljon. Arvosanaksi mä antaisin tällaisen 9/10, eli tosi iso suositus. Kannattaa ehdottomasti katsoa tämä leffa, jos et ole vielä nähnyt. Ja jos olet nähnyt, niin hei, pistä kommenttiin, mitä mieltä sä oot tässä leffasta. Tykkäsitkö? Et? Miksi et? Mitä mieltä oot roolisuorituksista? Mikä on sun mielestä Russell Crowen paras rooli tai paras elokuva? Entä Rami Malekin? Tai mitä mieltä olet Vanderbiltin käsikirjoituksista tai ohjaustöistä? Ja mikä on hänen paras leffa sun mielestä? Laita kommenttiin. Muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!